Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään on vuorossa psalmi 17 ja sen 8. jae menee näin. Varjele minua kuin silmäteräsi, peitä minut siipiesi suojaan. Meistä jokainen on kokenut sen, kun ymmärrämme, että silmämme räpsähti kiinni aivan pieni hetki ennen kuin silmäluomeemme tai silmäripseemme osui jotain. Me emme olleet edes ymmärtäneet meitä uhkaavaa vaaraa, kun meidän refleksimme jo toimivat ja pelastivat meidät. Meidän hermostomme on viritetty suojelemaan meidän näkökykyämme, ja meidän herkin vartalomme, ruumimme herkin osa löytyy meidän silmästämme. Se on meidän kaikkemme pyyntö, että varjele minua kuin silmäteräsi, on pyyntö, että Jumala käyttäisi kaikkensa suojatakseen meitä, suojatakseen sen, mikä on meille kaikkein arvokkainta, ja suojatakseen meidät myös vaaroilta, joita emme edes ole ymmärtäneet varoa. Ota meidät sinun siipiesi suojaan. Tuo mieleen linnun kevyen olemuksen ja pehmeät höyhenet. Linnut ajoittain ottavat poikasensa siipiensä alle, silloin kun niitä uhkaa kylmä, sade tai vihollinen, joku saalistaja. Lintuemot kokoavat joskus poikasensa siipiensä alle turvaan. Siellä höyhenien pehmeydessä, lämmössä ja poissa pahasta maailmasta poikaset saavat hetken levähtää. Psalmistin rukous oli, että Jumala kokoaisi meidät turvaan, paikkaan tai sellaiseen tilaan, jossa elämän murheet hetkeksi hellittää. Ja että hän suojaisi meitä niin kuin kallisarvoisinta suojataan, vastaan kaikkia uhkia, jotka tiedämme ja joita emme edes vielä tiedä.